Uskonnon vapaus on meidän kaikkien rakkain arvo. Puhuttiinpa mistä tahansa poliittisesta puolueesta nykyaikana, niin he sanojensa mukaan arvostavat uskonnon vapautta. Ja uskonnon vapaus onkin siitä jännittävä asia, että kaikki tykkää siitä ja kaikkien mukaan vastapuoli ei noudata sitä. Ja mä näkisin, että kun tämän asian ymmärtää, alkaa yhtäkkiä ymmärtämään aika montaa asiaa. Katsotaan asiaa esimerkkien kautta. Esimerkiksi tuoreessa seurakuntalaisessa oli Sari Savelan kolumni, jossa hän sanoi seuraavalla tavalla. Kun Suomen uskonnonvapauslaki uudistettiin vuonna 2003, sen perussävyksi tuli positiivinen uskonnonvapaus. Positiivinen uskonnonvapaus on vapautta tunnustaa ja harjoittaa uskontoaan sekä elää sen mukaisesti. Negatiivisella uskonnonvapaudella puolestaan tarkoitetaan vapautta olla uskomatta. Savelan sanomasta seuraa määritelmällisesti, siis hän on asettanut tähän aksioomia, joiden pohjalta seuraa se, että hänen mukaansa nykylain mukaan vapaus uskomatta on vähemmän merkittävä kuin tämä positiivinen uskonnonvapaus hänen määritelmässä. Jos uskonnon vapauslain perustana on ennen kaikkea positiivinen uskonnonvapaus ja uskonnottomuus on negatiivista uskonnonvapautta, syntyy tietenkin tilanne, jossa uskonnon oikeudet ovat suurempia. Eli jos tulee kilpailua näiden kahden välillä, niin uskonto voittaa. Mut jos me oikeasti ruvetaan katsomaan uskonnonvapautta, niin näille on ihan vakiintuneet sisällöt, jotka on siitä jännittäviä asioita. Ne ovat vakiintunutta uskonnonvapausfilosofiaa, että vakiintunutta juridiikkaa. Ja tässä maailmassa positiivinen uskonnonvapaus ei tarkoita sitä, että sä olet teisti, joka harrastaa teismiä, vaan sitä, että olitpa sä sitten ateisti tai teisti, niin saat kertoa omia näkemyksiäsi jossain kontekstissa ja saat harjoittaa itse yksilönä jotain sun omassa elämässäsi. Negatiivinen uskonnonvapaus taas on sitä, että sä saat vapautta siltä, että joku häiritsee sua uskonnolla jossain kontekstissa. Eli jako positiiviseen ja negatiiviseen vapauteen on tosi vakiintunut, ja siinä on karkeasti ottaen se positiivinen uskonnonvapaus tarkoittaa sitä, että sä saat kantaa ristiä sun kaulalla. Negatiivinen uskonnonvapaus tarkoittaa sitä, että kukaan ei tule sun kaulaan laittamaan sitä ristiä ja vaadi, että nyt laulat tämän virsilaulun. On aika vakiintunut käsitteistö. Ja termien määrittely tämänlaisella uudenlaisella tavalla vihjaa joko siihen, että Savela on yleissivistymätön, tai sitten hänellä on agenda, jossa on kätevää rakentaa asetelma, jossa kristinusko määritellään jotenkin dominanssiasemaan verrattuna uskonnottomiin, tai vaihtoehtoisesti hän voi olla molempiakin. Ja tämä näkemys vahvistuu, kun ruvetaan miettimään tämän hänen kolumniaan muutenkin, että hän esimerkiksi selittää erityislupaa tämmöiseen uskontoon osallistuttamiseen sitä kautta, että 70% on enemmistö, ja tämä 70% enemmistö saa sitten harjoittaa omaa positiivista uskonnonvapauttaan, mikä tietysti on jännittävää, koska uskonnonvapauslaki ei tunne mitään enemmistöperiaatteita, eli uskonnonvapaus on erityisesti yksilöiden uskonnonvapautta siinä määrin, että itse asiassa jopa Savelan kolumnista löytyy tämä asia. Eli hän siellä erikseen kertoo, että kyllä kysymys on yksilöiden uskonnonvapaudesta. Tämän ymmärrän, miksi hän on kokenut tarpeelliseksi mainita tuon 70%, koska se ei ole lain tulkinnan kannalta relevanttia. Eikä siinä vielä kaikki. Mielenkiintoiseksi tämä juttu menee jo osittain sen takia, että jos me katsotaan tämän hetken lainsäädäntöä, niin voimassa oleva uskonnonvapauslaki on vuodelta 2010. Uusittu uskonnonvapauslaki astui voimaan 1.10.2010. Eli ihan toisena vuonna kuin mitä tämä Savela sanoi. Perustuslaissa tällä hetkellä on myöskin säädetty sanan mukaisesti, että positiivinen ja negatiivinen uskonnonvapaus on molemmat tärkeitä. Toisin sanoen tämän hetken uskonnonvapauskäytänteet, jotka meidän lainsäädäntömme tuntee, on se, että ne nähdään yhtä puolustettaviksi, eli sun on noudatettava molempia. Kysymys nimenomaan on vieläpä se, että tämä uusikin lainsäädäntö nimenomaan jakaa tämän uskonnon vapauden siten, kuten filosofiassa on ollut tapana. Eli se ei ole pelkästään, että sulla on vapaus uskoa tai sitten vapaus olla uskomatta, vaan se ydin on nimenomaan uskonnon harjoittamisessa ja harjoittamatta jättämisessä.
Jokaisella on uskonnon ja oman tunnon vapaus. Uskonnon ja oman tunnon vapauteen sisältyy oikeus tunnustaa ja harjoittaa uskontoa, oikeus ilmaista vakaumus ja oikeus kuulua tai olla kuulumatta uskonnolliseen yhdyskuntaan. Kukaan ei ole velvollinen osallistumaan oman tuntonsa vastaisesti uskonnon harjoittamiseen. Savelakin sitten tietysti kertoo kovasti siitä, minkä kaikki kertovat, eli he arvostavat uskonnon vapautta. Esimerkiksi hän sanoo lopussa, että vaikka minä kristittynä uskon kolmiyhteiseen Jumalaan, kunnioitan sitä, että joku toinen uskoo eri tavalla. Jokaisella on oikeus omaan uskontoon. Uskonnon vapaus on oleellinen osa ihmisyyttä. Tämä lausunnon konteksti ei täysin paljasta, että koskeeko tämä hänen kunnioituksensa myös ateisteja, vai näkeekö hän nimenomaan sen, että vain uskonto on kunnioitettavaa. Ja näin ollen tässä on vaikea sanoa, että koskeeko hänen kunnioituksensa lähinnä islamisteja ja muita. Eli koskeeko se vain tätä hänen uudelleen määrittelemänsä positiivista uskonnon vapautta, vai kattaako tämä hänen kunnioituksensa lisäksi myöskin tämän hänen määrittelemänsä lain vähemmän kunnioittaman negatiivisen uskonnonvapauden näissä hänen uuskielisyyksissään. Mutta no, annan hänelle löysää. Uskotaan, että hän on tosissaan. Uskotaan, että hän, kuten valtaosa niistä kristityistä, jotka sanovat kannattavansa uskonnonvapautta, todella aidosti kannattavat uskonnonvapautta. Eli päästään sitten siihen, että mikä on se pääkysymys. Kun lähes kaikki kristityt sanovat kunnioittavansa uskonnonvapautta ja usein myös ateistien uskonnonvapautta, niin miten tämä ilmenee käytännössä? Miten heidän käyttäytymisensä on erilaista? On selvää nähdä, että jos me eletään teokratiassa, niin teokratiassa on täysin luonnollista, että kun meidän valtakuntamme on kristillinen ja vaikka 70% on kristittyjä, niin sitten kaikki ottavat osaa näihin meidän yhteisiin uskonnollisiin tilaisuuksiin period. Ja se on käsky ja näin on mentävä ja tämä on sitten tämä tapa, millä tämä maa menee, ja voidaan pistää jo palakiin ja sanoa, että näin tämä menee. Miten se eroaa siitä, miten nykyajan kristitty toimii? Mikä on se kristityn käytöksessä käytännössä ilmenevä piirre, joka ilmentää tämän kunnioituksen niin, että tämä kristitty tämän kunnioituksen kanssa käyttäytyy eri tavalla kuin ei ilman käyttäytyisi? Tässä vaiheessa huomataan, että ilma tikittää tyhjä. Ja syynä on se, että kristityt ei tässä tilanteessa osaa vastata tähän kysymykseen, koska he näkevät, että he haluavat vain, että 70% saa ilmaista sitä uskoaan, ja sitten he ajattelevat, että uskonnon vapaus on tärkeä asia, mutta se tarkoittaa sitä, että ateistit pitää turpansa kiinni ja kunnioittavat kristin uskoa samalla, kun kristityt harrastavat positiivista uskonnonvapautta. Mutta sitten, jos pitäisikin vaikkapa rukoilla jotain islamilaista uskontoa, niin se on ihan kauhistus, että se ei sitten kuulukaan uskonnonvapauden piiriin. Ja myöskään niillä alueilla, joissa enemmistö koulussa olevista ja heidän vanhemmistaan on ateisteja, mikä nykyään ei ole mikään niin kuin poikkeustila edes. Etelä-Suomesta löytyy alueita, joissa nimenomaan on se tilanne, että jo niin kuin normaalissa keskiarvossa yli puolet on jotain muuta kuin kristittyjä, ja itse asiassa voidaan jopa huomata sitä, että mitä nuorempain ihmisiin mennään, niin sitä enemmän siellä on uskonnottomuutta, eli oppilaat ja oppilaiden vanhemmat on huomattavasti todennäköisemmin uskonnottomia, kun taas sitten niiden isovanhemmat, jotka ei näissä tilaisuuksissa niin usein käy. Eli toisin sanoen enemmistö voi oikeasti monin paikoin olla niitä ateisteja, ja näissä tilanteissa ei sitten mennä siihen, että no niin, nyt sitten nämä kristitytkin ottavat osaa yhdessä tähän ateistiseen lauluun tai jotain, joka on siis vahvasti paitsi maallinen, niin myös semmoinen, että se huutaa, että ateismi on totta. Ja tämä kertoo siitä, että nämä ihmiset tietää oikeasti, että tämä uskonnonvapaus ei noudateta mitään enemmistöperiaatteita, kollektiiveja, vaan uskonnonvapaus on nimenomaan yksilöllä. Se tulisi vaan sitten ymmärtää myös ateistien kohdalla. Ja mä näenkin, että oikeastaan ainut tilanne, jossa mä tiedän, että mulle saatetaan teoriassa hyvällä tahdolla kuvitella kunnioitusta mun uskonnonvapauteen, on se, kun ne kristityt on hiljaa. Mä en ole törmännyt vielä sellaiseen tilanteeseen, jossa kristitty käyttäytyisi aktiivisesti jotenkin sillä tavalla, että hän tukisi mun uskonnonvapautta yhtään mitenkään. Joten mun täytyy päätellä, että ainut tapa, jolla kristityt kunnioittaa mun uskonnonvapautta, on se, että ne on puuttumatta, eli ne on hiljaa. Eli aktiivisia toimia ei sitä kautta kuulu. Ja sitten tietysti
mä joudun maalaamaan tämän positiivisen intention sen kanssa, että ihmisille ei kiinnosta. Se voi olla, että oikeasti ne ei vaan uskalla, koska ne tietää, että mä oon aggressiivinen ja mä puolustan itteni lakituvassa ja sen ulkopuolellakin, mihin tahansa ne haluaa sen jutun viedäkin. Ja rehellisesti sanoen, tämä tarkoittaa sitä, että negatiivinen uskonnonvapaus on uskonnottomille äärettömän arvokas asia tällä hetkellä, koska se on rehellisesti sanoen se ainut, mitä sä voit toivoa saavas. Parempaa ei ole luvassa. Toisin sanoen, vaan kristityt saa omia tilaisuuksia, johon ateistien lapset tulevat ja istuvat yhdessä ja laulavat jotain heidän laulujaan. Hyvät kristityt on nykyaikana korkeintaan hiljaa, ja muut sitten käyttää vapaa-aikaansa mitä erikoisimmilla tavoilla. Esimerkiksi kantelupukkia ylläpitävät tahot on tuonut mun tietooni sen, että hehän tekee vaan sitä, että he ilmiantavat tahoja, jotka rikkoo tämän hetken Suomen perustuslakiin ja uskonnonvapauslakiin säädettyjä seikkoja, esimerkiksi kouluissa. Ja tämä toiminta, eli lain seuraamisen vaatiminen ja lain rikkomisista eteenpäin raportointi ja raportointiprosessin helpottaminen on jotain, joka on niin kauheaa, että heille täytyy antaa toistuvasti alatyylistä ja aggressiivista ja uhittelevaa materiaalia. Kritiikkin mielenkiintoinen suhde siihen kunnioitettuun uskonnonvapauteen, kun tällä lailla toimii. Monille kristityille on esimerkiksi ihan ilmiselvää, että kyllä ateistia lapsille ja pakanoillekin tekee hyvää koulussa yhteisesti rukoilla ennen ateriointia ja näin edespäin. Tämäkään ei ollut keksitty mielipide, että tämä on sellaista, mitä sinne kantelupukkiin on tullut. Samoin kun me mietitään tämä käytännön toteuttamista, eli How Christians Act Out, niin mitä uusateismi tarkoittaa kirjassa on esimerkiksi kuvauksia siitä, miten käytännössä on toteutettu asioita, eli esimerkiksi uskonnottomien lapsia yritetään kikkailla väkisin evankelis-luterilaiseen opetukseen, esimerkiksi sillä, että heidän ryhmiään yritetään saada niin pieniksi, että lain minimimäärä ei täyty, jolloin ne joutuvat menemään sinne normaalin kristilliseen kouluun. Ja yksi keino tähän on se, että joka ikinen erikseen yritetään houkutella, että jos nyt kuitenkin menisit evankelis-luterilaiseen, jos nyt kuitenkin menisit, ja sitten jos ei tähän suostu, niin vihjalla, että no itse asiassa tämä nyt on vaan tämmöinen pintajuttu, että kaikki muut on jo sanoneet, että he eivät suostu, eli laitat ruudun mihin tahansa ruutuun, niin joka tapauksessa tätä ryhmää ei tulla toteuttamaan, ja kun tämä tehdään jokaiselle, tämä sama temppu, eli jokainen on se, että kaikki muut on jo suostunut, niin tämmöisiä kikkoja vaan tehdään. Ja sitten toisaalta näkyy se, että kun katsotaan käytäntöä, niin ei ole antaa semmoisia esimerkkejä, jossa yksi olisi valittanut jostain uskonnollisesta tapahtumasta, ja sitten se olisi johtanut siihen, että näitä tapahtumia ei tapahtu sen jälkeen, eli esimerkiksi asiattomasta koululaisten kirkkoon viemisestä ei seuraakaan sitä, että nyt kirkkoihin ei sitten enää mennä, eli näitä tilanteita ei torpata, vaan päinvastoin tilanne on enemmänkin ollut sitä, että jos sä olet valittanut siitä, että sun lapses on viety ilman vanhempien lupaa johonkin uskonnolliseen toimintaan, niin se on vaan johtanut siihen, että sitä uskonnollista toimintaa on tehty ja se lapsi on tuupattu siivouskomeron uskonmenoja ajaksi. Ja tämä on, mitä on käytännössä tapahtunut Suomessa. Nykyaikana vanhemmat kohtaa sitä, että uskonnottomien lapsia esimerkiksi viedään vahingossa joulukirkkoon, ja sitten jos tästä valittaa, niin reaktio tähän ei olekaan se, että no ei sitten enää ensi kerralla tehdä, olemme pahoillamme oikeasti, pyydämme anteeksi, tehdään joku kompensaatio. Ei, tämä ei ole se normaali reaktio. Palaute on yleensä sitä, että älä nyt pikkuasiasta valita, ja tämähän nyt on ihan tämmöinen mitätön juttu, että vähäksi olet pikkumainen. Ja sitten mahdollisesti jopa, no eikö nyt kuitenkin saataisiin kulttuurin tai muun hyvän nimessä. Eli tätä tekoa vähätellään ja kuvitellaan, että kieltäytyminen on alku neuvotteluille. Riippumatta siitä, että tämä paljon puhuttu uskonnonvapauslaki ihan suoraan määrittelee tämän, mitä mä sanon, vanhempien dominanssioikeudeksi lastensa uskonnollisesta vakaumuksesta. Se on valitettavasti siellä uskonnonvapauslaista. Mäkään en tykkää siitä, että vanhemmat saa määrätä lapsensa vakaumuksen, mutta kristitytkin tietää nämä pykälät kyllä, koska tiedän, miten usein uskonnoton joutuu kuuntelemaan erinäköistä omasta vakaumuksesta puhumista. Ja jokainen kristitty osaa kyllä niin kuin ensitilassa reagoida ja esimerkiksi siitä, että yläasteikäisille ateisteille opetetaan uskontoa sen takia, että heidän vanhempansa on kristittyjä, niin saavat vaan manauksia siitä, miten
positiivinen uskonnonvapaus tarkoittaa vanhempien oikeutta määrätä lastensa kasvatuksesta, ja tämä päättyy sitten siihen kaunopuheiseen asiaan siitä, miten nämä ateistilapset teini-ikäisenä pääsevät tutustumaan omaan vakaumukseensa. Ja sitten jos puhutaan siitä, että se vaihtoehtoinen ohjelma saadaan järjestettyä, eli ei ole pelkästään se, että lapsi laitetaan siivouskomeron, niin herran vuonna 2018 on käynyt sillä lailla, että uskonnottomat lapset kantavat tuoleja ja hoitavat tätä juhlatilaa kuntoon, jotta laiskanpulskeiden kristittyjen kersat voivat sitten porsaslapsina istahtaa kuuntelemaan Messiaasta. Eli uskonnollinen tilaisuus järjestetään ja siihen osallistuvat vain kristittyjen lapset, ja ateistien vaihtoehtoinen toiminta on se, että ne kestitsee näitä. Se on jonkinnäköinen tämmöinen hierarkkinen asetelma haastettuna, että katos vaan, että kasku ei jouduta pesemään niiden jalkoja. Ja itsellenikin tulee vielä aikuisena vastaan niitä tilanteita, jossa katujulistaja paitsi käyttää lupansa julistaa uskontoa, niin kuvittelee, että tämä tarkoittaa sitä, että mun olisi velvollisuus kuunnella. Että kieltäytyminen ja torjunta nähdään ihan säännönmukaisesti neuvottelun alkamiseksi. Jos mut tullaan kysymään, että haluatko kuunnella, jutella, että Jeesuksesta sanon ei, niin se on silleen, no tämähän nyt on ihan mielenkiintoinen kulttuurin asia, blaa, niin kuin se olisi joku alku silleen, että niin kuin mitä. Jos tämä olisi seksiä, niin tämä olisi niin kuin pro-rake-toimintaa jo suunnilleen, että kieltäytymisen jälkeen mä nyt vähän saisi viikata, että ova rauhallisesti siinä nyt vähän aikaa, niin mä saan vähän pökätä. Itse taas huomautan, että jos mut haluaa oikeasti pakottaa uskonnon harjoittamiseen, niin se vaatii aika paljon. Suoraan sanoen, jos sä haluat, että mä osallistun uskonnon harjoittamiseen mun yhden kieltäytymisen jälkeen, niin sä joudut turvautumaan väkivaltaan. Ja jos oikeasti oot halukas siihen, että sä haluat todella aloittaa tämän väkivallan, mä en lyö ensin koskaan. Good luck with that. Ja itse vetäisin tämän asian pitemmälle. Sillä esimerkiksi Jordan Peterson on pyöritellyt tosi paljon sitä act out-ajatusta, jossa teot on sun arvot, ei mitkään ilmituodut mielipiteet. Ja hän esimerkiksi kuvaa just sitä, että jos joku sanojen tasolla väittää kunnioittavansa jotain, niin se on arvotonta. Se ei merkitse yhtään mitään, sitä ei ole olemassa käytännössä. Sä unohdat tämän tason kokonaan. Ja sun on sen takia aina muutettava se kysymys muotoon, että jos yksilö kunnioittaa uskonnonvapautta, niin miten se käytös eroaa siitä, että jos hän ei kunnioittaisi, miten hän ilmi tuo omassa käytöksessä sen, että hän arvostaa sitä uskonnonvapautta. Jos mitään havaittavaa eroa ei ole, ei ole mitään kunnioitustakaan. Ja esimerkiksi voidaan nähdä, että uskonnonvapaus on periaate, jota kunnioitetaan hyvin tilannekohtaisesti. Esimerkiksi siihen vedotaan silloin, kun itse halutaan kertoa omasta uskonnosta. Mutta sitten jos muut haluaa kertoa omista näkemyksistään, niin sille ei sitten nähdä arvoa. Uskonvaiset rakentaa tällaisia epätasa-arvoisia asetelmia, joissa uskonto on hierarkiassa ylempänä. Esimerkiksi just toi seurakuntalaisessa ollut määritelmä siitä, miten positiivinen uskonnonvapaus on arvokkaampaa kuin negatiivinen uskonnonvapaus sen jälkeen, kun tämä positiivinen ja negatiivinen uskonnonvapaus on määritelty sitten, kun ne oli määritelty. Tässä mielessä asia on mun mielestä täsmälleen, kuten Jordan Peterson on huomauttanutkin, eli on syytä katsoa, jos ihminen sanoo kannattavansa jotain, mutta ei toimi sen mukaan, niin hän ei oikeasti kannata sitä arvoa. Period. Siellä se näyttää, että sun act out, eli oikeat arvot, on jotain muuta. Ja hän itse käyttää tässä esimerkkinä sitä, miten liberaalit kovasti rakastaa feminismiä, tasa-arvoa, ja sitten vastustaa sovinismia, jos heille sitten annetaan epätasa-arvoinen sovinistinen islam maalitaulus, niin he ei menekään vastustamaan näitä, koska kyseessä on jokin muu kuin aito tasa-arvon kannattaminen. Eli samalla logiikalla kristittyjen uskonnonvapaus on tosi heikolla tolalla, eli yhtään heikolla tolalla kuin feministien liberaalien tässä tietyssä kysymyksessä. Itse asiassa ei, ja kun me ymmärretään miksi ei ja mitä tässä tapahtuu, niin me ymmärretään minkä takia uskonnonvapaus on semmoinen, että käytännössä vaan liberaalit ymmärtää, mitä uskonnonvapaus tarkoittaa, ja valitettavasti konservatiivit, oikeistolaiset, alt-rightilaiset ja muut käyttää tämmöisiä omituisia uusvapausmääritelmiä, missä se tarkoittaa sitä, että he saa tehdä kaikkea, mutta vastapuoli ei saa esimerkiksi loukata heitä, ja heitä pitää jotenkin kunnioittaa, ja uskonnon pyhille arvoille ei saa oksentaa silloin, kun kyseessä on kristiusko, mutta islamia saa kritisoida vapaasti ja muuta vastaavaa. Ja tähän löytyy oikeastaan aika selkeä kuvaus. Mitä nimittäin tapahtuu silloin, kun me nähdään meemejä, joissa toistuu toi Petersoninkin kannattama väitelause? Esimerkiksi seuraava.
No niin, siis nationalistit, konservatiivit, alt-rightilaiset ja muut vastaavat tyypit selkeästi syyttävät usein, että vasemmistolaiset hyväksyvät poliittisen islamin ja harrastaa tämmöistä kaksoistandardit syydössä. Ja tämä näkyy helposti, koska mulla on viiden näyttää. Mulla oli tuossa kuva, jossa on lausunto, jossa sanotaan tiettyjä asioita. Tämä on ollut olemassa. Mutta tiedätkö, mitä ei ole viitteistetty? Sitä, että ne vasemmistolaiset kovinkin yleisesti kannattaisi tuota väitettyä. Eli löytyy paljon erilaisia konservatiiveja, jotka väittää, että liberaalit toimii näin. Mutta kukaan ei esimerkiksi lainaa liberaalien teoksia, jossa sanotaan, että asiat on näin tai näin. Vaan päinvastoin näitä viitteitä yleensä ottaen ei löydy. Ja jos löytyy, niin on todella vaikea nähdä, että onko ne trollitilejä tai jotain. Että ne ei ole mitään kuuluisia toimijoita tai merkittäviä ideologisia tahoja, jotka sanoisi tosiaan sillä lailla, kun nämä väitetyt asiat on. Itse en ole esimerkiksi törmännyt kenenkään vasemmistolaisen tai liberaalin lausuneen mitään sellaista, jonka voisi tulkita tuolla tavalla. Eli väite näyttää olevan toisinto siitä, mitä tosi pitkään tehtiin uusateistien kanssa. Uusateismiahan syytettiin niin sanotusta fatvakateudesta. Eli selitettiin, että uusateistit kritisoi kristinuskoa, mutta eivät islamia. Ja että tämä johtuu siitä, että uusateistit on pelkureita ja he tietävät, että kristityt ei lyö. Tämä on sinänsä ihan jännä ajatus, koska mun oma suhtautuminen uskontoon on se, että mä olen moittinut kaiken maailman tahoja. Ja mä oon saanut huomattavasti aggressiivisempaa palautetta esimerkiksi lestadiolaisilta kuin miltään islamilaiselta toimijalta. Ja mullakin on se, että mä olen tosiaan moittinut ties mitä tahoja. Esimerkiksi Wikipediassa, niin se on selkeästi havaittavissa se, että pahimmat meitä vastaan isketyt toiminnat on ollut nimenomaan sitä, että ollaan oltu jotain lestadiolaisia tai sitten jotain maahanmuuttokriittisiä. Jukka Hankamäki, hän nostatti tuossa yhden semmoisen kovan sensuurikampanjan, koska hänen mukaansa tietyt vitsit on asiattomia ja näin päin pois. Ja mitä mä nyt uskontokeskustelusta voin sanoa, niin mua on syytetty niin oikeiston kuin vasemmistonkin puolelta niin, että mä olen ilmeisesti sekä suvakki että fasisti. Mutta jos me katsotaan uskontoa, niin selvää on se, että mun kreationistikirjoitteluni on lietsunut kristittyjen tappouhkauksia mun suuntaan, mutta yksikään islamilainen ei ole mua kuitenkaan uhkailu missään vaiheessa. Ja tämä vähän niin kuin kertoo siitä, että ainakin mulla nimenomaan on vahva motivaatio hyökätä kristinuskoa kohtaan nimenomaan sen takia, että on tehnyt mulle asiattomia. Ja näistä asiattomuuksista ei ole seurannut mitään niin, että kristityt olisivat tehneet näille asioille yhtään mitään. Että jos niille on jotain tapahtunut, niin mä oon joutunut tekemään ne itse. Ja voi, että mä oon joutunut tekemään itse. Kaiken kaikkiaan kaikista hassuinta tässä on kuitenkin se, että aina kun uusateisti kritisoi kristinuskoa, niin esiin nostettiin fatvakateus. Eli asia aina derailettiin siihen, että ateistit ei saisi kritisoida kristinuskoa, koska he ei kritisoi islamiakaan. Ja sitten heidän pitäisi mennä sitä islamia kritisoimaan, eikä kritisoida sitä kristinuskoa, mikä on itsessään hemmetin totalitaarinen ajatus. Mä sanon sulle, että mistä sun pitää olla kiinnostunut ja mitä sä saat ja et saa kritisoida. Tässä on nämä aiheet, mitä mä sanon, että ne on tärkeitä. Jos oot erimielinen, niin hetkinen. Mitä ihmeen mielipiteen vapautta tai ajatteluvapautta tai sananvapautta tämä tällainen on? Ei mitään. Jokainen, joka kannattaa tämänlaisia ajatuksia, ei act out sananvapautta. Ja sen jälkeen sinua ei voida laskea sananvapauden kannattajaksi. Riippumatta siitä, että miten paljon sä huutelet sananvapautta, sananvapaus ympäri nettiä. You don't act out. Sä et ole. Yksinkertaisesti. Ja kaikista pelottavinta asiaa oli sitten, kun katsoi, että mitä esimerkiksi Richard Dawkins, Christopher Hitchens ja Sam Harris on sanonut islamista. Ja itse asiassa hehän on valtavan islamkriittisiä. Hehän haukkuu islamia tosi voimakkaastikin. Asiasta löytyy googlaamalla todella valtavia määriä materiaalia ja useitten vuosien ajalta. Eli toisin sanoen tämä islamkriittisyys oli todella yleistä usateistien parissa, vaikka sanottiinkin, että sitä ei muka tapahdu ollenkaan. Joten itse asiassa tämä fatvakateus ei vaikuta perustellulta ja se tosiaan onkin aika vahvasti ymmärretty sillä, että mitään fatvakateuden todistamiseen liittyvää lähteistystä ei koskaan tehty. Ja nykyään fatvakateudesta ei enää syytetä ehkä sen takia, että sitä ei enää kehdata esittää ääneen. Ihan sen takia, että näitä esimerkiksi Sam Harrisin islamkriittisiä lausuntoja löytyy YouTube-pullollaan. Ja uusateistien vaikenemisesta valehtelevat, tämä on se oikea sana, joko nämä on ollut niin tyhmiä, että he ei ole tarkistanut, jolloin heidän olisi pitänyt tietää, tai he ei ole tiennyt, jolloin heille ei ole ollut vilpitöntä mieltä. Vilpitön mieli on se, että
he on joko tietänyt tai heidän olisi pitänyt tietää, että USA-teistit moittii valtavasti islamia, jolloin se, että he nostaa tämän esiin, tarkoittaa sitä, että joko he ei tunne kritiikkinsä kohdetta, joka on siis suoraan sitä, että he on tällä omalla ignoranssilla tunnustanut, että he asettuu rationaalisen keskustelun ulkopuolelle, koska asiallisen kritiikin minimivaatimus on kritiikin kohteen tunteminen. Ilman tätä tasoa on vain luuloja ja olkiukkoja. Ja näiden pohjalle ei voi rakentaa mitään perusteltua. Jokainen itse asiassa, joka on sanonut fatvakateus edes kerran, on tunnustautunut siinä vaiheessa, että siinä on nollataso, jossa vaiheessa sä et ole tuntenut esimerkiksi ateismia, jota olet moittinut. Eli sä olet hankkinut taitos sen hetken jälkeen käytännössä. Eli sulla ei tavallaan ole ollut riittävää pohjatietoa sanoa mitään järkevää, jos sä oot tommosen perusmokan mennyt tekemään. Nyt tätä fatvakateusväitettä on sitten siirretty liberaaleihin, mutta tätä on ehkä vähän vaikeampi debunkata väitteenä kuin sitä ajatusta siitä, että USA-teistit ei kritisoi islamia, koska kun sä katsot tätä esimerkiksi Dawkinsin islamkritiikkiä, niin sä googlaat silleen, että Dawkins kritisaisi islam tai jotain muuta vastaavaa, eli se löytyy suoraan siitä, että se kritisoi sitä islamia niin kuin ideologiana, ja tällöin se on yhden Google-syytyn takana. Mutta jos me ruvetaan katsoa liberaaleja, niin mä näkisin se, että se johtuu siitä, että oikeastaan tätä vastapuolen ajattelutapaa ei tunneta oikeastaan yhtään. Eli vasemmiston puolelta nimittäin nähdään kannanottoja esimerkiksi vastuullisemmasta ja humaanimmasta ulkopolitiikasta. Ja tämä tulkitaan usein oikeistossa islamin hyväksymiseksi tai maailmanhaailuksi. Mikä on siis ihan sama virhe kuin jos joku näkee jotain yhteistä jonkun natsipuolen kanssa, niin yhdistää sitten maahanmuuttokriittiset natsismiin tai rasismiin tämmöisellä hyvin epämääräisellä maalailulla. Tämä on itse asiassa ihan täsmälleen sama virhe, mikä tehdään, eli tavallaan viedään liian pitkälle. Ei nähdä, mitä vasemmisto tarkoittaa silloin, kun he ajaa vastuullisempaa ja humaanimpaa ulkopolitiikkaa, vaan se liitetään suoraan siihen islamin halailuun. Tosiasiassa liberaaleilla on vain kyse siitä, että he noudattaa omia kannattamiaan periaatteita myös silloin, kun he tietävät, että vastapuoli ei niitä noudata. Ja tämä ei ole välttämättä yhtään naivia. Muistetaan vaan sitä Voltairin suun laitettua kuuluisaa lausetta, jota hän ei muuten tiettävästi ole sanonut. En hyväksy mielipidettänne, mutta tulen kuolemaani saakka puolustamaan teidän oikeuttanne ilmaista se. Tämmöinen vaatii ainakin mun silmissä rohkeutta ja suoraselkäisyyttä. Eli vaikka sä tietäisit, että se kristitty haluaa tappaa sut, niin sä kannatat silti sitä, että hänellä on se uskonnonvapaus. Mikä on se, miten mä suhtaudun joka päivä? Se on mun mielestä vaan sitä, että mulla on rohkeutta ja suoraselkäisyyttä, johon kristitty ei ole valmis, koska he selvästi maalaa erinäköisiä vainopaniikkeja ateisteihin ja sen perusteella sitten pitää esimerkiksi rajoittaa näkymystä tai toimintaa tai kritiikkiä ja haastaa oikeuteen ja lähettää tappouhkauksia tai mitä tahansa. Ei tässä ole yhtään naiviutta mun mielestä tässä mun käyttäytymisessä tai tässä liberaalien käyttäytymisessä. Mutta tätä on vaikea huomata liberaalien kohdalla ja USA-teistien kohdalla, se on helppo huomata. Ja tässä on syynä nimenomaan se, että miten tämä analyysi tehdään. Mikä on täällä taustalla olevat tausta-aksioomat, mitä sovelletaan? Siitä tässä on kysymys. Esimerkiksi uusateisteja, nationalisteja, konservatiiveja, fundamentalistikristittyjä, oikeistolaisia, alt-rightilaisia ja muita, niin yhdistää semmoinen oleellisesti yhteinen asenilmapiiri. Vaikka fundamentalistikristitty ja uusateisti onkin täysin eri mieltä Jumalasta, niin he kuitenkin katsoo asioita sellaisella uskontoteemaisella näkökulmalla, jossa käyttäytymisen perusyksikkö on uskonto. Eli tosin sanoen sun uskonto on se, mikä määrittää what you act out. Ja asioita tulkitaan nimenomaan siltä kannalta, että uskonto muuttaa ihmisten käyttäytymistä. Ja kun kritisoidaan mitä tahansa ja sen haittavaikutuksia, niin näiden ihmisten analyysi päättyy aina siinä vaiheessa, kun törmätään uskontoon. Ja tästä päädytään tietysti sit siihen, että Christopher Hitchensillähän oli semmoinen kirja kuin että Religion Poisons Everything. Ja tämä sanoma on aika selvä. Ja hän tosiaan analysoi erinäköisiä asioita ja löysi uskonnollisia vaikutteita niiden takaa, joten selkeästi hän lopetti tämän analyysin aina, kun hän törmäsi siihen uskontoon. Mutta mitä tapahtuu liberaaleilla? Mä näin yksi päivä, kun Sami Eerolaa syytettiin islamofiiliksi. Ja mä kävin sitten katsomassa, että mitä hän on kaikkea kirjoitellutkaan, niin hänellähän on tämmöinen blogi. Niin kävin sieltä sitten katsomassa, että mitä hän tekee. Ja
Kun mä kävin näitä hänen tekstejä läpi, niin havaitsin, että hänen analyysinsa pysähtyy poliittisiin voimiin. Ja tässä yhteydessä voidaan sitten tajuta, että kun liberaali tai vasemmistolainen tuomitsee jihadismia, niin kuin esimerkiksi Sami Eerola tekee, niin he tekee sen sillä lailla, että he analysoi, että mikä liittyy terrorismiin, ja katsoo sieltä sen tilastollisen yhteyden. Esimerkiksi Sami Eerola näkee, että tähän islamilaiseen terrorismiin liittyy nimenomaan salafismi, mikä siis ei ole mielipide, vaan tilastollinen sosiologinen fakta. Ja Eerola katsoo, että rankin ääri-islamismi on pääasiassa Saudi-Arabian levittämä, mikä on sekin tilastollinen sosiologinen fakta, joka taas näkyy vähemmän niissä tahoissa, mitkä yleensä altistetaan islamkritiikkiin. Eli kun liberaali ja vasemmistolainen vastustaa jihadismia, niin he ei puhu islamista sillä termillä kuin mitä esimerkiksi Sam Harris tai Richard Dawkins tai suomalainen mikä tahansa maahanmuuttokriitikko sanoo, vaan muista poiketen tämä analyysi lopetetaan siinä vaiheessa, kun törmätään johonkin poliittiseen voimaan. Ja jos he törmää uskontoon, niin he pilkkoo tämän uskonnon osiksi ja katsoo, mikä siellä on takana. Ja kun tätä kulmaa katsotaan, niin sieltä itse asiassa löytyy jonkin verran semmoisia syytöksiä, missä hän näkee, että konservatiivit, oikeistolaiset, alt-rightilaiset ja muut vastaavat elää kaksoistandardissa, koska he kovasti tuijottaa terrorismia ja rikostilastoja. Mutta jostain syystä nimenomaan oikeistolaiset on Saudi-Arabian suurimpia ystäviä ja maan kritisoijat taas tuppaa olemaan vasemmistolaisia. Ja tämä johtuu tietysti siitä, että kun tämmöinen konservatiivi ja oikeistolainen katsoo maailmaa tästä tietystä kulmasta, niin siinä vaiheessa he liittää sen ongelman islamilaisesta terrorismista siihen islamin uskontoon, jolloin he voi esimerkiksi tehdä kauppaa tahojen kanssa, koska se ei ole uskonnon harjoittamista. Ja sitten taas kun sä katsot tätä liberaalia, niin kun he vastustaa sitä täsmälleen samaa, niin he tuijottaa terrorismia ja rikostilastoja semmoisella tavalla, jossa he katsoo, että tämän uskonnon taustavaikuttajina on tietyt tämmöiset tahot, jotka syytää esimerkiksi rahaa, joiden varassa nämä uskonnot toimii. Ja sen takia he sitten katsoo, että jos sä vastustat tätä terrorismia, niin sä et saa moittia islamia, vaan sun täytyy moittia nimenomaan niitä poliittisia voimia, jotka ylläpitää tätä uskontoa. Ja samat jutut löytyy sovinismista ja muusta vastaavasta. Ja kysymys onkin siitä, että jos esimerkiksi uusi ateisti pysähtyy uskontoon, niin liberaali vasemmistolainen analysoi tätä uskontoa ja katsoo, mitä voimia siihen liittyy. Ja sen vuoksi liberaalit ei hyökkää niin vahvasti kristittyjä vastaan kuin uusi ateistit, koska heillä tämä poliittinen valta on sellainen, että esimerkiksi jos menet liberaalille kertomaan, että ristiretket oli tämmöinen ilmiö, jonka takana oli esimerkiksi poliittisia ja rahaa havittelevia voimia, niin he uskoo sen. Kun tässä kerrotaan saman uusateistille, niin uusateistit on vähän silleen, että mut kun se on uskonto, eli se on se, mihin sä sen analyysin lopetat. Kaikki vastustaa terrorismia, mutta viitekehys on eri. Ja vastapuolen näkemystä ei sen takia oikein osata nähdä, kuvata, arvostaa, ymmärtää. Edes niin kuin nähdä, että mitä mieltä ne vastapuolet on, ja niistä rakennetaan tällaisia ihmeolkiukkoja, jotka on tietysti pahimmillaan sitä, että sulla ei ole edes kiinnostusta tutustua, mitä mieltä he on, kun ne on kuitenkin väärässä, koska mä oon oikeassa ollut koko elämäni. Jos sitten tosiaan päästään siihen uskonnonvapauskysymykseen. Kun me mietitään tätä koko skeemastoa, niin voidaan nähdä, että jos meillä on tämä näkökulma tässä uskonnossa, niin syntyy helposti sellaisia konsepteja, joissa uskonnonvapaus on jotenkin pakko uhrata sen takia, että jotain tahoja voidaan suojella. Ja tämä johtaa esimerkiksi just siihen, että sä voit kohdistaa maahanmuuttokritiikkiä ei rotuun, vaan islaminuskoon. Ja samalla lailla sitten uusateistit saattaa olla semmoisia, että he ei haluakaan kohdistaa sitä kritiikin terää esimerkiksi evankelis-luterilaisen kirkon lompakkoon, vaan kristinuskoon, koska se on se heidän ydinkysymyksensä. Ja jos sun analyysi päättyy uskontoon ja sä tulkitset ongelmakäyttäytymisen uskonnon kautta, on ihan selvää, että sun tulee helposti semmoisia kulmia, missä esimerkiksi on luontevaa ajatella niin kuin Jokelan ampumisen jälkeen tapahtui. Eli Jokelassa tämä kävi ampumassa luonnollisen valitsijan voimalla ihmisiä, niin siitähän oli semmoista hirveätä ateismipelottelua pitkään sen jälkeen, mikä oli tietysti kupsua, koska siellä hän kuoli. Semmoinen nuori, joka oli itse ateisti, eli seuraavana päivänä kristityt olivat valjastaneet tämän kuolleen nuoren sillä lailla, että he voivat tämän kuolleen nuoren ystäville mennä julistamaan Jeesusta sillä asenteella, että se arvo, jota tämä kuollut nuori oli kannattanut, lakastiin maton alle, koska hänen ruumiinsa voitiin
mannata vastustamaan sitä ideologiaa, mitä hän arvosti eläessä. Ja näin tehdään sitten näiden kuolleiden kavereille ja sukulaisille ja ystäville ja puolitutuille. Been there, done that, nähnyt tämän tapauksen ihan omin silmin. Sanoisinkin, että kun me katsotaan tätä ristiriitaa käytöksessä, niin me ruvetaan ymmärtämään, että miksi tämä uskonnon vapauskysymys on niin tämmöinen repivä näiden uskovaisten ja ateistien ja uskonnottomien kanssa. Ja mä sanoisinkin, että kun me katsotaan meidän uskonnonvapauslakia, niin meidän uskonnonvapauslaki on ytimeltään ja määritelmiltään semmoinen, se solahtaa varsin hyvin yhteen tämmöisen liberaalien harrastaman tavan kanssa, mutta se sopii todella heikosti yhteen esimerkiksi konservatiivien ja normaalin fundamentalisti kristityn skeeman mukaan. Ja siitä seuraa just se, että kun he päättää sen analyysin aina uskontoon, ja uskonnot on niitä tahoja, joihin pitää puuttua, jos halutaan kontrolloida vaikka sitä, että romahtaako meidän yhteiskunta. Ne on ihan selvää, että jos sä pysäytät tämän analyysin aina tämän uskonnon tasolle, niin siitä uskonnosta tulee merkittävä poliittisen vallankäytön ja rajoitteiden kohde. Ja tämä tosiaan korostaakin sitä, että jos me ruvetaan miettimään uskonnonvapausta, niin tämä uskonnonvapautta arvostava kristitty ei rinnastukaan siihen liberaaliin, joka hellii terroristeja ja sovinisteja, koska hänen ongelmansa on aito. Ja sen jälkeen se rinnastuu enemmän siihen, miten vasemmistolaiset tekee väärän analyysin, kun he liittää maahanmuuttokritiikkiä rasismiin, koska se rasismi ei ole heidän silmissään uskonto, ja he voi päättää sen analyysin sen rasismiin. Tämä analyysin loppukohta näkyy tässäkin, ja tämä temppu on siinä nimenomaan, että siinä vaiheessa, kun tyyppi rupeaa määrittelemään peruskäsitteitä itse omakätisesti, niin siinä vaiheessa yleensä takana on se, että mitä he haluaa tehdä. Joka tarkoittaa sitä, että aina kun uskovainen esittää positiiviselle ja negatiiviselle uskonnonvapaudelle uusia määritelmiä, me tiedetään, että jossain on liikkeellä jotain, joka ei kenties sisällä tahallista agendaa ja vaan manipulaatiota, vaikka se on mahdollista toki. Vähintään siellä on totaalista ignoranssia yhdistettynä sen tason asennevammaisuuteen, että jos joku agendaa ajava manipulaattori jonnekin nettiin kerran heittää jonkun sopivan lausunnon, niin nämä ignorantit ottaa sen totena, jakavat sitä tarkistamatta ja alkavat uhriutumaan ja levittämään tämän materiaalia välittömästi kaikille. Eli tapahtuu sitä, että joku mainitsee fatwa-kateuden jossain konservatiive-vikissä ja sen jälkeen se on fakta, jota ei koskaan tarkisteta, ja sen jälkeen selitetään, että miten kristityt on viattomia uhreja, jotka joutuvat uusateistien vainon kohteeksi, koska vaan kristittyjä vainotaan, mutta sitten ei kritisoida islamia. Ja tässä tosiaan päädytään just siihen, että kun tämmöinen epätotuus leviää ja se otetaan faktana tarkistamatta, niin nämä mustamaalatut joutuvat vuosikausia syyttöminä selittämään kaikille sitä, miten fatwa-kateus ei ole tieteellinen konsepti, sosiologinen, tilastollinen fakta tai mikään, joka kuvaa jotain ihmisryhmää, heidän toimintaansa, mielipiteitään tai mitään muutakaan vastaavaa. Ja toisin sanoen, jos sä syytät jostain tämmöisestä fatwa-kateudesta, niin sun täytyy vähintään löytää se joku vetkedokumentti sieltä Discovery-instituuten syövereistä tai muusta. Viittaan tässä siis tosiaan kreationistien parissa löytyneeseen tämmöiseen toimintasuunnitelmaan, jossa oli tavoitteena nimenomaan se, että saadaan rajattua materialismi ja naturalismi pois yhteiskunnasta taiteita myöten. Tietysti fatwa-kateus on tällä hetkellä hyvä esimerkki, koska fatwa-kateus ei ole enää suosittu idea. Mutta jos sen tilalle otetaan semmoisia termejä kuin hyvesignalointi tai tämmöinen uudelleen määritelty negatiivinen uskonnonvapaus, niin yhtäkkiä me huomataan, että tämä ilmiö toistuu, mainostaa niiden ytimessä ja keskiössä olevat termit vaihtuu. Sitten tässä on tietysti loppuun vähän semmoinen mielenkiintoinen huomio, koska tämä blogaushan nojaa puhtaasti argumenttianalyysiin. Mä en välitä siitä, että onko konservatiivien, oikeistolaisten, alt-rightilaisten, liberaalien lähestymistapa oikea tai väärä. Mä vaan katson pelkästään sitä, että mihin ne päättää sen näiden analyysin, millä perustein päätelmät vedetään kummallakin puolella. Samalla esiin nousee kuitenkin se, että jos me tutkitaan käytöstä ja käyttäytymistä ja ruvetaan miettimään vaikka terrorismin ja islamin suhdetta, niin meillä on ideologia ja meillä on käyttäytyminen. Ja me voidaan huomata, että ideologia sinällään ei määrää käytöstä. Act out ei ole sama, mitä arvolausenmat näissä kauno-PR-puheissa on. Eli ihmisten suusta, olipa ne sitten vaikka liberaaleja tai sitten jotain muuta, niin selvästi arvolauselmat
ei ole samoja kuin Act Out, jolloin esimerkiksi tämä kristittyjen tukema, että he kannattavat kaikki uskonnonvapautta, ei tarkoita sitä, että he antaisivat uskonnonvapaudelle yhtään mitään arvoa, joka tarkoittaa sitä, että analyysi ei toimi, jos se pysäytetään vakaumukseen. Sen sanoen meidän käyttäytyminen todistaa sen, että koska meillä on tämä Act Out-taso, joka on pakko erottaa sitä ideologiasta, meillä on kaksoistandardissa eläviä yksilöitä, meidän ideologia ei selitä meidän käyttäytymistä kovinkaan hyvin. On paljon kätevämpää tarkastella vaikka rahaa ja niiden virtauksia, yhteyksiä poliittisiin valtoihin ja muita vastaavia juttuja. Ideologia, uskonto ei ohjaa esimerkiksi kristittyjä elämää kovinkaan paljon, koska muutenhan se, että he kokevat kannattavansa uskonnonvapautta, tarkoittaa sitä, että uskonnonvapaustilanteemme kauniissa Suomen maassamme näyttäisi tänään aivan muuta kuin miltä se näyttää. Ja sehän näyttää siltä, mitä mä mun esimerkkeelläni demonstroin. Ainoastaan kristityt selittää, että Suomessa ei vainota ja kiusta ateisteja tai uskonnottomia, koska heistä sitä nyt ei vaan tapahdu millään relevantilla tasolla. Mä en sitten tiedä, mitä mä voin sanoa. Mua ei ilmeisesti ole olemassa, koska ainakin mä oon huomannut sen, että mun uskonnonvapautta tallataan pääsääntöisesti aina, kun kristitty ei ole hiljaa. Ja sitten toisaalta mä oon myöskin saanut tappouhkauksia, joita en ole lähetellyt samassa innossa eteenpäin. Että mä en sitten tiedä, että mitä tämä tarkoittaa, muuta kuin sitä, että Act Out ei tosiaankaan tarkoita sitten oikein mitään. Että mun on ihan turhaa selittää uskovaisten aggressiivista ja väkivaltaista käytöstä sitä kautta, että kieltääkö heidän joku uskon pykälänsä väkivallan käyttämiseen ja onko ne oikein oppisia kristittyjä, koska selvästi tämä Act Out ei vastaa sitä, mitä nämä teorioina asettaa ilmoille. Eli uskovaiset käyttäytyvät pääsääntöisesti siten, että he kaikki joutuvat tunnustamaan olevansa syntisiä, jolloin no, ei se niiden ideologia selitä niiden käytöstä, ja sama tietysti toimii myöskin islamin uskossa.